Katowice-majoreista on nyt reilu 3 viikkoa aikaa ja huippujoukkueet ovat jälleen tehneet runsaasti pelaajavaihdoksia tavoitteena pärjätä loppukaudella paremmin. Tiedot on kerätty HLTV:stä sekä Twitteristä. Aloitetaan etenemällä pienimmistä suurimpiin pelaajavaihdoksiin ja kerro samalla myös vähän omia spekulaatioita joukkueiden jatkosta. Aluksi tyyliset uutiset alta pois, eli Face ja Navi ilmoittivat molemmat majorin jälkeen, ettei pelaajavaihdoksia tule, vaikka varsinkin IVY-maissa Tier 2-joukkueet ovat tehneet suuriakin muutoksia. Navi silti uskoo yhä omistavansa alueen 5 parasta pelaajaa ja aikoo jatkaa kautta nykyisellään. FaceClanin Niko myös kertoi HLTVn haastattelussa, että Janko pysyy 100% varmuudella valmentajana ja Adren pitää 5. pelaajan paikkaa, vaikkakin yhä vain varapelaajana. Janko sanoi HLTVlle joukkueen etsivän koko ajan IGL:ää, mutta sopivaa ei tunnu tällä hetkellä olevan saatavilla. FaceClanilla on todella paha paikka, miten he jatkavat loppukautta, joten toivotaan, että sieltä löytyy sopiva IGL niin, ettei Niko tuhlaa huolia taitojansa siihen, että joutuu vielä koolaamaan muille pelaajille, mitä heidän kuuluu tehdä kartalla. Sen jälkeen Suomeskeneen IFK:n e-urheilupuoli H-Reds on julkaissut uuden CSK-joukkueensa, millä se tulee kilpailemaan muiden Suomen huippunimien kanssa Telia eSport Seriesissä sekä Arctic Invitational-karsinnoissa. Muuten kokoonpanoon kuuluu Rotta, Edi, Spargo, Bona ja Vormisto. Kokoonpanossa on paljon uusia pelaajia, joten potentiaalia on, mutta saa nähdä pidemmän ajan jälkeen, miten he pelaavat yhteen ja onko joukkueesta muuhun kuin kotimaassa pärjäämiseen. Ja sitten Jorpakon toiselle puolelle. Pohjois-amerikkalainen Rogue päätti lopettaa CSK-joukkueensa, kun kokoonpanon tanskalaiset pelaajat MSL Niko ovat palaamassa kotimaahansa rakentamaan uutta joukkuetta, jota ei olla vielä julkaistu. Hiko tulee siis taas aloittaa tyhjältä pöydältä menestyvän joukkueen rakentaminen. Roguen viimeiseksi turnaukseksi jää tällä viikolla alkava Star Series I-League Season 7 Kiinassa. Jää nähtäväksi, yrittääkö Hiko vielä palata CS:n huipulle, vai tuleeko tämä vihdoin olemaan viimeinen kappale hänen urallansa. Jesse Zen linjalla. 2017 Pentassa Sanin kanssa pelannut Zen nähtiin myös viime vuonna Havun riveissä, mutta on nyt vapaa-agentti ja etsii uutta joukkuetta Euroopasta tai Pohjois-Amerikasta. Saa nähdä, minkä orgin riveissä suomalainen tullaan seuraavaksi näkemään. Ensin uskomattoman majorturnauksen jälkeen ja Sanin lähdettyä Mausista alkoivat huhut liikkumaan hänen uudelleen liittymisestä suomalaisjoukkueeseen, mutta ensin toimitusjohtaja Mika Kuusisto torjui huhut viittaamalla, että organisaatiolla ollaan täysin luottu nykyiseen kokoonpanonsa, eikä pelaajamuutoksia ole edes harkittu. Allu lisäsi silti vielä vettä myllyyn kertomalla Blast Pro Seriesissä HLTVn haastattelussa, kuinka haluaisi tulevaisuudessa pelata Miikan kanssa samassa joukkueessa, mutta se ei ole hänen päätettävissään. Molemmat myös ryhtyivät jopa trollaamaan huhuja levittäneiden toimittajia Twitterissä sekä Instagramissa. Sanin huuttiin myös neuvotellen Cloud9in kanssa, mutta sopimusta ei ollut syntynyt. Täytyy siis vielä odottaa ja nähdä, mikä on suomalaisen supertähden uusi koti. Ruotsi CS-kene on yhä sekavassa tilassa, kun NiP ja Fnatic ovat kärkkyneet top 10 molemmilla puolilla jo viimeiset 3 vuotta. NiP ilmoitti yhtäkkiä, että Dennis jää pois aktiivikokoonpanosta ottaakseen hieman aikaa itselleen, ja häntä tuuraa sillä aikaa aiemminkin NiPissä pelannut Draken. Dennis oli pitkään ollut NiPin huonoin pelaaja tilastoiltaan, ja burnout saattoi olla yksi isoja syitä siihen. Tuuraa Draken ilmoitti allekirjoittaneen sopimuksen tämän vuoden loppuun asti, eli saa nähdä, tuleeko hänestä sen myötä täysi pelaaja, vai palaako Dennis vielä aktiivikokoonpanoon. NiPin isoin ongelma on aina ollut haluttomuus tehdä muutoksia, kun yksi pelaaja on nyt pitkään aikaa pelannut huonommalla tasolla. Tämä on nähty Freibergin, Pitin ja nyt Deniksen kanssa, joten jos Draken pelaa hyvin ja nostattaa joukkueen tasoa, ei Denistä tulisi ehkä enää ottaa kokoonpanon takaisin. NiPin 2019 kokoonpano on siis Get Right, Forest, Rez, Lecro, Draken ja valmentajana Pita. Fnatic hävisi juuri todella pahasti WESG-turnauksessa Agolle, kun joukkue kärsi CSGO-historiansa ensimmäisen 0-16 häviön paras 3 kartasta pelin aikana. Heidän majorsuorituksensa oli myös valtava pettymys, kun muut joukkueet äänestivät heidän Challenger-vaiheen parhaimmaksi joukkueeksi, mutta he lähtivät silti kotiin voittaen vain 1 pelin. Existin liityttyä ei joukkueella ole mennyt järin hyvin, joten voi olla, että pelaajavaihdoksia nähdään vielä kevään aikana. Omasta mielestä Goldenin potkiminen oli todella huono veto molemmille osapuolille, sillä Exist on jatkanut samoja virheitä, mistä hänet tunnettiin myös NiPissä. Fnaticin kokoonpano tällä hetkellä on Crims, JW, Exist, Twist, Brolan ja valmentaja Jumpy. Belgian OneTap supertähti Scream julkisti helmikuussa uuden sekajoukkueensa, joka pelaa Uruguay Tagin alla, kunnes sopiva organisaatio löytyy. Joukkueen IGL on G2:sta potkut saanut Existence ja loput pelaajat ovat Hampus, Grux ja myös Pentassa pelannut HS. Joukkue menetti jo Drakenin, joten jää nähtäväksi, ehtiikö kokoonpano löytää organisaatiota ennen kuin se hajoaa käsiin.
G2 epäonnistui jälleen pääsemään majorien pudotuspeleihin ja vaihtaa 2016 asti joukkueessa pelanneen Bodin, kun hänen tilalleen tulee LDS:ssä pelannut Amanek. Ranska CSGO-skene on aina 2015 Klushnapokan majorvoiton jälkeen rullannut täysin paikallaan, eikä yhtäkään joukkuetta olla nähty tosissaan kamppailemassa maailman parhaudesta, joten saa nähdä, tullaanko tänä vuonna näkemään Ranska CSGO-renessanssia. G2:n kokoonpano on Shox, Kenny S, Lucky, Jax, Amanek ja valmentaja Malek. Joukkueen IGL Golden on taas terve ja takaisin Cloud9 aloituskokoonpanossa. Häntä turnut Celsius ei myöskään jatka joukkueessa. Flasha, joka menetti majorin aikana äitinsä, ilmoitti pitävänsä taukoa pelaamisesta, joten Cloud9 tarvitsee vielä yhden pelaajan. Ajoneista Rogueista siirtyvä Vice tulee pelaamaan joukkueen viidentenä koeajalla. Cloud9in uusi kokoonpano on siis Automatic, Rush, Golden, Kiyoshima, Vice sekä uusi valmentaja Rambo. HR:n uutena AVP-tähtänä nähdään jatkossa jälleen Oscar, joka siirtyi Mousesportsista yhdessä valmentaja LMBTn kanssa. HR on siirtynyt Deadfoxin penkille tavoitteena rakentaa uusi kokoonpano, kun joukkue epäonnistui majoreissa puolustamaan legendapaikkaansa. Viidettä pelaajaa ei olla vielä julkaistu, mutta hänet nähdään mitä varmemmin siirtymässä kilpailevista IV-maiden joukkueista. Hellraisersin uusi kokoonpano on Angel, Hobbit, Issaa, Oscar ja valmentaja LMBT. Ja viimeisenä päästään ehkä isoimpaan pelaajamuutokseen viime vuoteen verrattuna. Mousesports ilmoitti helmikuussa epäonnistuneen minor-turnauksen jälkeen siirtäneensä Chris Jane, Stikon ja joukkueen valmentajan LMBTn penkille aikomuksena rakentaa uuden joukkueen Sunin, Robsin ja Oscarin ympärille. Organisaation visio joukkueesta ei kuitenkaan kohdannut pelaajien kanssa, jonka seurauksena Oscar lähti LMBTn kanssa Hellraisersiin ja Sunny siirrettiin penkille. Joukkueen uusiksi pelaajiksi odettiin Kerrigan, Frozen ja Voxic. Chris J on pelannut Mausissa aina 2013 asti ja on koko joukkueen kasvot, jonka takia oli todella iso uutinen, kun hänet oli alun perin siirretty penkille. Mutta on hyvä nähdä, että Chris jatkaa vielä joukkueessa Robsin kanssa. Voxic oli ehdoton tähtipelaaja HR:ssä ja nyt kun hän vaihtui Oscarin kanssa periaatteessa päittäin, tulee hän jatkamaan samanlaisessa roolissa myös Mausissa. Frozen on vasta 16-vuotias huippulupa Slovakiasta, joka siirtyy joukkueeseen pelattuaan vähän aikaa Michaelin ja Screamin sekajoukkueessa. Kerrigan tulee toimimaan joukkueen IGL:nä, ja hän yleensä aina saavuttaa uskomattomia tuloksia välittömästi liityttyään uuteen joukkueeseen, joten odotan innolla, mihin uudistunut Maus pystyy ensimmäisissä turnauksissaan. Uudistunut kokoonpano on siis Robs, Chris J, Kerrigan, Voxic sekä Frozen. Ja erittäin paljon kiitoksia katsomisesta. Olen saanut jo vähän liikaakin videoehdotuksia joukkueen esittelyihin, mutta mitä kaikkea muuta haluaisitte nähdä, että teen, kirjoittakaa ihmeessä kommentteihin. Muista myös tilata, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!